No niin. Ihmiset. Laitan pauselle ja kerron teille. Minun tallennukseni ovat hävinneet. Voi vittu! Joo! Joo. Mä voisin huijata itselleni kaikki aseet ja niin poispäin, mutta mä en tee sitä, vaan mä vaan vittu heitän tähän perse saatana kiisseli tuolla paskaa. Ei, ei mahu, no. Nyt mennään! Kentän nimi on The Citadel. Ja vittu, mä aloitan pistol startilla, saatana! Ja nyt mun täytyy korjata yksi asia. Toi ohjaimen johto menee ihan vitun tyhmästi. Siis joo, mä en pelaa ohjaimella, vaan ohjain oli vaan tossa. Lol. Perse! Hyi vittu! Mikä saatana neekeri, hyi helvetti! Oi, helppi. Tosiaan tää on ihan saatanan tyhmä kenttä. Mä vihaan tän. Tarvii haulikon. Tarvin haulikon. Missä on haulikoita? Tuokaa mille! Haulikko! Anna se! Tämän! Nauti! Tästä! Ihan vitusti! Terve! Terve! Terva! Perse! Sinne! Hups, mä hyppäsin vahingossa. Antakaa anteeksi katsojat. Kiitos, kakkakasat. Perseet. Terve vaan. Mut ihan saatana. Hyvä perse! Eli musiikki. Joo. No joo, tää on ihan paska. Joo. Älä tule lähemmäs, kaveri! Älä tule lähemmäs! Minä en halua nähdä sinua lähemmäs! Joo. Tää tulee menee niin vitu. Mä tuun tallentaa ihan saatanasta, koska mä en takaa mitään, kun mä joudun aloittaa oman aseet. Oi. Terve vaan. Tää on oikeesti ihan saatanan mun linnoitus. Hyi vittu! Mikäs tää tänne neekki? Hyi herti on. Ei vittu te vitun Lost Soulit. Ei vittu, se on impei. Hyi saatana. Joo, hyi vittu, niitä on ihan säätänäistä. Mä en mähän tiedä miten. Miksi mä tulin tähän huoneeseen? Tää kenttä on niinku täys impejä. Joka vitun nurkassa on niitä. Mä en näe yhtään mitään. Mitä helvetti? Mitä? Vittu! Ei vittu, mulla ois pitänyt muistaa toi. Ei! Homo! Perse! Joo. Ei. Mitä vittua? Ai niin joo, toi on hissi. Tää on hissi. Mä en mee tohon kyllä ennen kuin mä tapan. Mä tapan nyt. Imoiskaa persettä, ei kun luotii. Joo. Mä en tiedä mistä Pia Potka tulee vieläkin. Tää on ihan vitu vanha juttu. Ketä kiinnostaa? Mut isi aina sanoo, Pia, sä oot ihan perseestä. Joo. Ah! Keskittyminen se niin herppas pastuu. Joo, herppes pastuu, ettei. Ei saatana, mulla on vähän helvettiä, mutta tässä menee mukaan tonne. Miten mä tapan nää? Terve vaan, kiisselistä. No näin. Ihan vitun vaikeeta. Ei mitään maheksii. Tosta saattaa koitu ongelma. Jos alkaa ampuu minuun, niin mä kuolen. Terve vittu! Miks mä sanon aina terve vittu? No aika... Vitu on ihan hyvä olla terve. Mitään sanomusta. Paitsi mistä vitus näet Lost Soul? Tulee! Kuole! Kuole! Noni. Nyt! Kuole pois, paska helvetti. Terve, vaan. Helttii perseeseen. Oh. Eikö toi on hissi? Toi on ovi. Missä mä saan aseita? Mä haluun aseita. Ja kahvi vittu! Oh, oh, homo perse! Oh! Toko tästä! No niin! Nyt. Olenhan sentään perseessä! Voi vittu, mä oon huono pelaaja. Oikeesti, vittu mä kuolen jolleen Lost Soulille. Mitä helvettiä mä teen? Joo. Saatana mun kurkku on perseessä. No niin.
että tämä näyttää valoista. Mulla on 6 HP. Tää näyttää valoiselta. Voi vittu, mä olen ihan huija. Aha, nyt mä oon taas täällä. Joo, voi helvetti. Mä oon täällä. Double kill. Triple kill. Fucking shit fuck fuck kill. Oi saatana. Joskin vitun tulipallon mä kuolen. Noni, sieltä se tuli. Hän sanoi. Mähän sanoin. Joo, on ihan säätänä viisasteli. Joo. Terve vaan. Mitä saatana? Mitä helvetti? Joo, ei ollut ehkä ihan mikään maailman paras idea aloittaa tätä ilman mitään. Ja täällä on. Homoja. Oi, oi, oi. Homo. Joo. Aha, tästä ei pääs pois. Joo. Mikä on tää vii? Mä en tiedä uskallanko mennä. No. Joo. Hyi vittu ei. Patruunoita! Tonlo ble ble ajaa! Terve vaan! Kisselistä! Berserk mode! Toivon, että toi... Joo. Mä olisin tukehtunut. No niin. No nyt täällä on kahvia! Ah. No niin. Mitä vittu mun FPS on 120? Tässä on mitään logiikkaa. Hetkinen. Voi perse! Jotenkin ajattelin, että siellä on se sininen avainteip. Joo. Voi helvetti, mitä mä nyt teen? Mä tapan nää. Joo, mitä mä nyt teen? Olen. Ville 321. Vittuista! Kotoisin. Eli perseestä. Puoliksi. Mitä helvettiä mä selitän? Mitä helvettiä? Joo. Saa myös. Haluta saa. Rata. Ennen kuin mennä tekee. Mitä? Mitä vittua te oikein? Vittuille tuon. Sitä paska. Ime persettä. No niin. No niin. No niin. No niin. Helikopteri. Ai ai ai. Joo. Terve vaan. Hei. Täällä oli joku... Mä en muista muuten yhtäkään sekrettiä tästä kentästä. Joo vittu, en tapa. Moi. Mä en muista oikeesti mitään tästä kentästä. Mä muistan silleen hämärästi joitain sekrettejä. Siihen se niinku jää. Ei mitään havaintoa mistään. Nyt mä menen tänne. Ei tänne, tuonne toiseen. Oh. Joo, tällä kertaa mä ehkä selviän tästä. Terve! Noni! Nyt! Otti topon mua! Joo, nää varmaan tappaakin minut. Mulla on saatana 130. Heltti! Oh. No niin. No joo! Olin oven takana. Olin oven takana. No joo, missä muuallakin se on? Perseessä. Ei, mitä helvettiä? Aha, tässä on ovi. Ammo päin. Mitä saatana? Mä en tätä huonetta ennen löytänyt. Voisin tietää, mitä tää on. Mitä vittua? No siis, en mä niinku keksi muutakaan ratkaisua, kun hyppään tonne. Okei. Demoneita. Ihan saatanasti. Eikä mitään muuta. Miten ton saa tol repun? Pienet demonit, älkää tapaka minä, mä haluan vaan tol vitun repun, homo! Pienet demonit, vastakaa vittu! Aha! Mikä tää huone on? En mä oo tällases ollu. Aha, ai toi oli toi huone. Joo, kiinnosti, kun mä en halunnut sinne. Kiinnostuslasi on perses. Hei, mitä helvettiä? Jaha.
You've got the chain gun. You've got the chain gun. Ei! Mä en saanut sitä ammo backpackia. Mitä helvet... Mitä just tapahtuu? Mitä pittua just tapahtuu? No joo, en tiedä. En tiedä. Nyt. Mä haen sen ammo backpackin. Kattu, fynkki menis. Niin. Sit mä menen tänne. Aa, mä sain tästä sen souls. Ja sit ei teleporttaa enää ikinä. Hei, tää on muuten ovi. Hui saata. Hui vittu. Hei, mulla alkaa pikkuhiljaa niinku valjeta, että mitä vittua tässä kentässä tapahtuu. Hui saatana, mä kujan. Sekä vittu. Muistan. Missähän se yks nappi oli? Missähän se yks nappi oli? Tässä on muuten ovi. Pyörimme vaan. Joo. Niinku tällä pikkuhiljaa nää sekretit alkaa tulla mun PC. Joo, tänne ei muuten pääse mistään muualta tosi. Hehe. No niin. Tää on ihan saatanallinen paikka. Mitä vittuu, arvon neiti? Kuka? Terve vaan. Mitäs pojat? Oh. Homoilee täällä. Ei täällä ole mitään. Aha! Joo, ihan saatanan haasteellista. Ollaan zombimänejä. Me ei tehty tuolle mitään. Ammutaan kiväärillä. Pikkut ja paukkupatruunoita. Joo. Mulla ei ole rocket launcheria. Tästä voi tulla hieno. Joo, tästä voi tulla ihan saatanan vaikeeta. Ei osunut minua vielä yhtäkään kertaa. Vielä yhtäkään kertaa. Vittu kymmentäkään kertaa. Oikeesti, miksi mä vittuilen itselleni joka saatanan kerta kun pelaan, että jos mitään järkeä. Okei, mennään tänne, moi. Ei! Joo. Vittu. Terve. Kakka, kasa, kakka. Okei, nyt. Tämä on menikin juuri haasteelliseksi seksi. Niin, nyt tota... Mä oon sniperi. Tosiaan, mä oon sniperi. Mutta varmaan huomaatte. Oh! Joo! Vittu kun on loputtomas noit vitun tulipalloja. Ei tässä on mitään järkeä! Mitä vittuu? Joo! Terve, terve, terva perse. Miks mä tapan näitä? Mä voin mennä tönne. Ja olla tappamatta. Hetkinen, mihin näistä piti mennä? Ei ainakaan tonne. Moi. Hei, nyt näyttää lupaavaa. Nyt. Täältä saa sen sinisen avaimen. Oi! Oi saatana, mutta mun kusas. Ei, mulla on berserkki, en mä oo kusas. Oh! Tuo on ehkä OP:n asia tässä koko pelissä. Miksei nyky FPS on tällä? Borderlandsissa on. Hehehehe. No niin, ostakaa Borderlands. Ykkönen ja kakkonen. Joo. Pakko mainostaa. Oh. Hei, pääseks mä jopa... Nyt jos olisi niinkin hyvä tuuri, niin saattaisin jopa päästä tän läpi. Tää on nimittäin ihan täyttä vitun helvettiä tää kenttä. Alkaa tää musiikkikin jo pikkusen vikuttaa. Hei, reikä. En mene! Oli sää mitä tahansa, niin en mene. Yes! Jumalauta! Siinä on Doomguyn mentävä reikä. Mitään keltaista avainta tarvii. No niin. Ei lähellekään 100%, mutta ei kiinnosta! Oh yeah! Mikähän oli seuraava kenttä? Varmaan jotain ihan täyttä helvettiä taas. Niin muuten nyt ihan väliilmoituksena. Näitä Doom-jaksoja alkaa tulla ihan saatanan paljon vähemmän, koska tää on ihan vitun ärsyttävää. Joka saatanan jakso on meidän joku 10 minuuttia. Joo, moi.